Eli morjens ja heipä hei. Eli kuule semmosella asialla mä lähdin tässä liikkumaan, että postallista ei nyt valitettavasti tullut minkäänlaista videopätkää, koska mulla kävi semmonen paskatuuri, että mä en löytänyt kertakaikkiisesti minkäänlaista kuvausohjelmaa. Eli, tai oon löytänyt, mutta niin, kaikki bugaa ja lagaa ja blää. Eli jos teillä on jotain mielenkiintoista ohjelmaa, niin nakatkaa ihmeessä tuohon chattiin tai tuohon kommentoikaa, mikä on suositeltavaa tämmöisille peleille. Mä oon yrittänyt netissä tsiikailla, onko se Fraps, sitten sitä mä en oikein hallinnut, enkä kyllä jaksa ruveta perehtymään, näytti vittu ohjelmalta. Sitten on Hyperkaminen, sitten tulee Pikselimössöä. Öö, öö, Mikäs helvetti se oli, jos pitää tsiikata vielä täältä. DX-Troy ja niin, siinähän ne oli tuo kolme ohjelmaa. Screen Camera ja sitten tuo mieleen vittu. Tuo Cam Studio. Aivan. Eli siinä olisi mitä mä oon kokeillut, mutta ei sitten ole niinku mitään sitten loppupeleissä tullut mitään. Eli jos viititte, niin linkatkaa jotakin YouTube-linkkiä, mistä pystyisi katsomaan näihin tiettyihin ohjelmiin. Jotakin apuja. Tai linkatkaa jotain semmoista, mitä mä tuossa äsken mainitin. Ja tosiaan sitten, niin, vähän jää taas. Niin, eli pistäkää tulemaan tuohon kommenttia ja kertokaa, mikä on teidän mielestä, tai mitä te olette itse käyttäneet, mihin olette ollut tyytyväisiä. Ei, mulla varmaan tässä sen kummemmin. Moi.